Tervetuloa tutustumaan Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulukirjaston eli XAMKin kirjaston palveluihin ja aineistoihin. Löydät kaikki tiedot palveluista ja aineistoista Kaakkuri-palvelun kautta sivulta kaakkuri.finna.fi. Täältä löydät siis tiedot erilaisista kirjastopalveluista, mitä tarjoamme. Löytyy tiedot kirjaston aukioloajoista, omatoimiajasta, eli kirjastoissamme on käytössä kahdenlaista aikaa, asiakaspalveluaika ja omatoimiaika. Omatoimisesti pääset kirjastoa käyttämään, esimerkiksi hakemaan varauksia ja lainaamaan kirjoja, kun sinulla on kirjastokortti ja siihen liitetty PIN-koodi. Asiakkaan palvelut kohdasta voit täältä lukea tarkemmin esimerkiksi sitä kirjastokortin hakemisesta, minkälaiset ovat laina-ajat, miten varauksia tehdään. Aineistot kohdassa kuvataan vähän paremmin sitten minkälaisia aineistoja erilaisia kirjastolla on hankittu. Palveluhinnastosta löytyy sitten tietysti esimerkiksi myöhästymismaksun määrä. Käyttösäännöt löytyy täältä ja löytyy myös linkki ja tiedot Celia-kirjaston palveluista. Eli Celia-kirjasto on tämmöinen kirjasto, joka tarjoaa aineistoja lukemisesteisille. Niin meidän kautta voi myös sinne saada yhteyden, eli sieltä löytyy lisätietoa. Ja myös tietosuojasta on täällä sitten oma linkkinsä. Erilaisia ohjeita löytyy tältä ohjeet-valikosta, eli Kaakkurin perushakuohjeet. Täältä pääsee tiedonhankinnan oppaaseen, jota käytetään myös opetuksen osana. Täältä löytyy e-aineisto-opas, eli sieltä löytyy esimerkiksi tietoa, kuinka e-kirjoja käytetään ja millaisia erilaisia e-aineistoja meillä on olemassa. Suora linkki XAMKin lähdeohjeeseen, eli kuinka lähdemerkintöjä tehdään. Ja myös sitten meillä on YouTubessa paljon muitakin ohjevideoita, niin sieltä tuosta löytyy linkki sitten sinne kanavaan. Ja myös muita oppaita tässä sitten, mitä on tehty avuksi. Etusivulta löytyy myös tästä hakulaatikon alta kirjaudu-painike. Kyselyn voi tehdä tuosta unohdettu PIN-koodisi kohdasta. Kirjaston oppaat löytyy tässä kohtaa myös uudestaan, ja täältä voi myös varata tiedonhankinnan ohjausajan. Tämä on ehkä lähinnä semmoista opinnäytetyövaiheen asiaa enemmän, että varataan sitten ohjausaikaa tietoasiantuntijalta. Tietokantojen hakusivut löytyy suoraan myös tästä etusivulta alta, ja näihin kirjaudutaan niillä XAMKin käyttäjätunnuksilla. Eli ihan samoilla tunnuksilla, mihin tahansa muihinkin palveluihin. Ja nämä ovat myös etäkäyttöisiä, eli kotona voi suurinta osaa käyttää. Ihan muutama aineisto on semmoinen, esimerkiksi se Helsingin Sanomat, jota voisikin käyttää vaan sitten kampusalueella ollessa. Täältä löytyy myös ajankohtaisia uutisia, mitä on vaikka koekäytössä nyt tuommoisia tietokantoja, niin ne on nostettu siihen esiin. Aukioloajat yhteystiedot löytyy myös tästä pääsivulta näppärästi. Voi täältä katsoa oman kotikirjaston tiedot, että milloin siellä on asiakaspalvelu auki, eli henkilökunta palvelee ja miten sitten oma toimiaika toimii. Ja ihan sivun alareunasta löytyy sitten vielä tämmöinen uutuuskirjakaruselli, mistä voi vähän uusia kirjoja katsella, että minkälaisia on juurikin tullut kirjastoon sitten lainattavaksi. Ensimmäinen, mitä Kaakkurissa pitää sitten tehdä, kun olet sen kirjastokortin noutanut, niin tänne pitää käydä kirjautumassa ja liittämässä kirjastokortti. Ja tännekin sitten kirjaudutaan niillä XAMKin tunnuksilla, jos ollaan XAMKin opiskelija tai henkilökuntaa, eli hakatunnuksista puhutaan silloin. Eli käy kirjautumassa ja liitä sitten ohjeen mukaan se kirjastokortti sinne omaan tiliisi, jonka jälkeen voit sitten tehdä varauksia, uusia lainoja, ja esimerkiksi voit tallentaa sinne omaa lainahistoriaasi opintojen ajalta. Mutta tästä on sitten myöskin oma ohjevideo saatavissa. Kaakkurin perushaussa, eli tällä etusivulla kun tuut, niin perushausta sitten näppärästi lähdet etsimään niitä kurssikirjoja ihan vaan hakemalla suoraan tästä hakulaatikosta. Ja hakulaatikkoon riittää, kun alkaa kirjoittaa sitä haluamansa kurssikirjan nimeä. Nyt etsimme kirjaa Henkilöstön johtaminen, strateginen kilpailutekijä. Klikataan tosta. Ja tulee listauskirjoja. Kaakkuri ei valitettavasti järjestä näitä vuosijärjestykseen uusimmasta lähtien aina välttämättä. Niin etsitään täältä nyt se uudempi painos, eli 2013 vuoden painosta se opettaja nyt pyysi käyttämään tästä kirjasta. Ja nyt tästä nähdään, että sitä on meillä 3 eri kampuskirjastossa, on Kouvolassa, Mikkelissä ja Savonlinnassa saatavilla. Eli kaikista näistä kirjastoista voit sen varata, kun olet kirjautunut tänne Kaakkurin sisälle.
Ja nyt jos olisit siellä Kouvolan kampuksella vaikka paikalla ja katsoisit sitten tuolta osoitteen, että mistä mä löydän sen sieltä kirjastosta, niin tuolta löytyy hyllypaikka, eli minkälainen hylly pitäisi sieltä löytää, 69.13, ja sieltä sitten siihen hyllyluokkaan se on aakkostettu Viitalan mukaan, eli V:n kohdalta pitäisi sitten löytyä toi kirja. Tärkeää on katsoa tuo osoite oikein, että jos 658.3 etsii Kouvolan hyllystä, niin sellaista sieltä ei löydy. Se löytyy Mikkelistä. Ja täällä on myös tämmöiset liikennevalot, mitkä kertoo sitten, että Mikkelin kampuskirjastosta tämä kirja on lainassa, kaikki kappaleet, mutta Kouvolassa ja Savonlinnassa sitä on paikalla. Ja tähän samaan hakuun tulee, niin kuin näkyy, sekä painetut että sitten e-kirjat, eli täällä alla lukee e-kirja. Ja sitten täällä on lainaa-kirja Ellipse-palvelusta, mutta näihin e-aineistojen käyttöön on myös omat ohjevideonsa olemassa. Palataanpas tuohon etusivulle vielä tuosta eestä. Eli tältä sivulta löytää kaikki kirjaston palveluihin liittyvät asiat, ja täällä muuten yläpalkissa on vielä sit sosiaalisen median linkit, eli olemme Facebookissa, Twitterissä ja sitten siellä YouTubessa on niitä ohjevideoita. Mutta kun muistat, että kaikki tiet vievät aina ensin kaakkuriin, niin sitä kautta pääset sitten XAMKin kirjaston aineistoihin ja XAMKin aineistoihin käsiksi. Tervetuloa kirjastoon!